Morjens. Tässä olisi muija rouvankaan R-karaken tuhannen tilaa ja spesiaali. Sille kahvihetki. Kiitos teille kaikille tilaajille. Sitten vaimo teki tätä varten vielä sen kakun, mistä oli puhetta. Tämä oikein juhlakakku, niin mä esittelen sen tässä. Tämmönen oikein hieno täytekakku, niin vähän valo justiin menee huonosti. Niin me ajateltiin tässä sitten tällään niin kuin Peltomäen tyyliin vetää tää kakku. Kakku niin kuin oli puhetta, että saa ihmiset vähän ehkä hymyillä. Niin me nyt ei tehdä tätä tallissa, vaan tehdään ihan tässä keittiössä. Ajateltiin niin kuin nauttia tää kakku, että onks te valmiina? Aha, okei. No, mitäs tässä muuta kuin... Onks sä valmiina? Olen. Hyvä. Onko rouva valmiina? On. Okei. No niin, hyvä. Legendaarista. Se meni kyllä hyvin. Tässä on mansikkaa ja... Mitä kaikkea tässä on? Siinä on mansikkaa. Joo. Sitten siinä on suklaamousse ja kermavaahto. Okei, onko se vielä no koiran, annatko se vielä millä leikata? Hyppää, tuli vaan. Niin, saat sinäkin syyä. On hyvä. No, ota vaan. Saa ottaa, niin ei oo iskällä hätää. Iskällä on vaan kivaa, niin. Tää on hulluilla halvat huvit idiooteille onneksi ilmasta. Niin sanotusti vanha sanota. Se meni kyllä hyvin, ettei voi muuta sanoa. Annaksä mulle jonkun pyyhkeen? Mä pyyhin nää tassuja vähän. Niin. Tää menee partakin. Nyt on, kato, nyt on hyvin parta. Hyvin lätiseet. Toi. Kerrankin keijo on sitten liipattu niin sanotusti. Luule, mitä se nauraa se vaan? Yksi irittää. Ei se nyt näin vakavaa pitäisi olla. No pitäähän sitä nyt vetää viimeisen päälle tukkaa, että tytöt ei halunnut jostain kumman syystä tulla mukaan tähän juttuun. Ei mitään, ota vähän klyyvarissa kakkua, niin. Joo, niin otetaan, no niin, vielä vähän pakko ottaa tuossa silmistä pois. Oli kato, viikonloppu, oota mä laitan noin parran kun. Viikonloppu. Synttäreistä vielä jäljellä sen verran kakkupohjaa, niin oli mukava tehdä heitä erikseen. Niin tämähän meni jännästi mun partani. Tämähän jakomielisokeritauti sen partakin. Tämähän menee, että ei mitään, oli ihan... Tässä on hienosti oikein kakkulapio ja muuta. Niin. Täältä näyttää, että siinä on mun... naamankuvasi keskelläni. Niin. Siinä on. Kyllä se vaimoni 5 kertaa kysyi, että meinaatko ihan tosissaan, että pitää lyömään? Totta kai, niinhän oli puhetta. Se oli niinku 1000 tilaajan spesiaali. Että kiitos teille kaikille. Otat sä kakkua? En mä nyt. Aijaa. Mulla paluu kakkua pitkin ottaa. Niin. Jatkossakin tehdään samanlaisia. Mitä yleensä niinku talli ja sitten tämä Rane Tupekeijo Peltomäki puolella, se mun toinen kanava, niin kannattaa tilata, kun siellähän ei ole alta 400 tilaajaa. Niin.
Kattokaa se ihmeessä. Herra Anettu pekee jo Peltomäkiä. Näyttää, että mulla on nenä ihan punainen. Pitäis varmaan koet niistää kermavarpoin. Sitten kannattaa katsoa toi Turkkisen Ville. Eli Ville Turkkinen niin löytyy. Eli se on PP Ville, mun kaverini. Sillä löytyisi tota Villen kyydissä sarjaa, missä oli PP Jukka ensimmäisessä. Sitten minä olin meidän Rintturinkaa toisessa ja sitten olisi PP Helmeri kolmosessa, mikä tulee tässä varmaan muutaman päivän sisään. En muista, koska se ilmestyy, mutta tulee kuitenkin. Niin tässä mä nautin niin teidän kanssa. Niin maistuisiko teille tää tämmönen kakku? Ei välttämättä Peltomäen tyyli, mutta sinulla jotenkin muuten. Niin kyllä en olisi ikänä uskoon, että tulee näin nopeasti niin kuin tilaajia. Aloitin tämä RTR-karake, niin oliko se 7. joulukuuta. Ja nyt on 1180, mä katoin. Niin on se niin kuin uskomatonta, mutta saa nähdä mitä on tämä liipatun kakkutukan jälkeen, että lähteekö lopukki. Mutta silloin on hyvä, kun pystyy nauraa itselleen. Ja tolla ja ole paimma hiljaa. Pieni pilke silmäkulmassa niin on paljon mukavampaa. Ei kannata vaivua. Kato, kun osaa puhua. Menee shunat sakasin showksi. Niin ei kannata vaipua synkkyyteen ja nauttia joka hetkestä mitä on. Niin vaikka välillä on vähän mikä niin kuin hidastaa matkalla menoa ja tekoa, mutta ei anneta se liikaa vaikuttaa. Niin noihän tekee elokuvapuolella merkiksi posseja ja nää, kun ne kakuttaa, niin ne käyttää partavaahtoa sitä monesti siinä. Niin se on kans aika semmoista kuohkeeta hyvännäköistä. Niin, mutta tää on ihan, että kun tässä skruidataan sen jälkeen, rouva siinä vatkassa on. Niin nyt se jo juo kahvia ihan rauhallisesti, enää ei ole hysteerinen itkunauru. Niin sanoitko sä vielä kaikille hei? Eikö sano? Aijaa. Saa muuten koirakin vielä syödä vähän kermavaahtoa, jos haluaa. Ja ihmeessä kommentoikaa. Ottaako Emma? Koira tykkää, kyllä se on ihan. Niin kommentoikaa, mitä olette mieltä asiasta. Kyllähän se kaikki tietää, että hiipivä hulluuden ensi askelia, mutta eihän sitä muuten näin kivaa olisi. Hyppää kato, tule nyt. Niin, kato, mitä on. Siinä onko paljon. Koira tykkää, onko hyvä. Eikö sä oikein ymmärrä, että mitä on tapahtunut? Oho. Menikö nokkaa noita, joutuu noin lurpsiin. Tuottaa vieläkin. Niin, kato, kyllä sitä on vielä. Vielä on ihan tarpeeksi omiin tarpeisiin. Niin, onko hyvin? Niin, hyvin on, niin. En muskaan ei oikein tajua, että mikä on homman nimi. Niin, mutta älä mun partaa syö sitten, niin. Joo, jokohan sä oot saanut tarpeeksi. No niin, nyt oot saanut tarpeeksi. Joo. Ei tässä muuta, että mä jatkan kahvihetkeä tässä, että viittit teitä pitempään pitää tässä jännityksessä ja ruudulla, niin kyllä tämä 10-minuuttinen riitä. Niin. Mutta kiitos teille oikeasti kaikille tilaajille ja muistakaa tilata se Rane Tupeke jo Peltomäki, eli kun pistää
Sörtsin kohdalle Rane Peltomäki, niin ne varmaan ehdottaa sitä Rane Tupekeijo Peltomäkeä. Ja sitten Turkkisen Ville kanava kannattaa laittaa. Ja sitten Valliuksen Petri kanava kannattaa kans katsoa, toi Petri Vallius, jos joku ei ole vielä kattanut, niin siinä kaveri rakentelee paljon mielenkiintoista ja sitten on Vallius testaa niin siellä. Et Petri on kova kaveri rakentelee Etelä-Pohjanmaalla ja käytiin siellä vähän aikaa sitten. Ja kyllä tää tästä, katsotaan mitä muuta tuossa on. Tuossa pitäisi vähän kaveri tulla käymään, mikä on kans tubettaja, niin alkukuusta se tekee enempi näitä striimejä. On tehnyt vuosia, niitä on 12 vai 4. 12 aloitti ja 14 vuodesta lähtien, kun se on suunnilleen tehnyt riimejä tai jotain sinne päin. Niin Tontsankaa puhuttiin, että se tulee käymään tuossa tallissa, niin tähän pieni setti. Niin ei muuta kuin näihin kakkuihin ja tähän kahviin, niin jatketaan. Moro! Aha, kiitos, rakkaus on hieno asia. Hei, hei!